18. lokakuuta lähdettiin retkiluisteluvarusteet repussa tuonne Dydnojoen vartta kohti kilometrin korkeudessa olevaa järviylänkköä. Meillä ei ollut varmuutta, onko siellä luisteltavaa jäätä. Jotain näkyy satelliittikuvissa, mutta ihan varmoja ei oltu, että päästäänkö luistelemaan, mutta jonkunlainen seikkailu ainakin saataisiin varmaan aikaiseksi. Ekan kilometrin kohdalla oli jo 100 metriä nousua. Päästiin tuohon padolle. Ensimmäinen kilometri oli siis todella raskas, että meillä painoi tuo reppu noin 24 kiloa. Onneksi sää oli aika mukava, että ei tuullut. Pikku pakkanen taas olla ja vähän jotain lumihiutaleitakin sieltä tuli. Ja aurinko nousi ja tuo sumu sitten tuosta pikkuhiljaa hälveni. Polkukin kadotettiin siinä heti sen padon jälkeen, mutta onneksi löydettiin takaisin aika nopeasti. 633 metrin korkeudessa löydettiin jo ekat jäätyneet lätäköt. Se oli mukava yllätys, että noinkin aikaisia. Siinä oli tämmönen pari senttiä suunnilleen jäätä. Se jää oli sen verran ohutta, että se ei vielä kestänyt kävelyä, mutta kiva oli löytää jäätä noin ajoissa matalalta. Siinä on sitten Dydnojoen toi sivuhaara, joka meidän piti ylittää. Onneksi vesi oli aika matalalla tuohon aikaan vuodesta, mutta ylitys oli silti aika haastava, tuommoista rautalankaa pusikkoa ja jäisiä kiviä. Ei haluttu nyt kastella kenkiä vielä tässä matkan alkuvaiheessa. Siinä aika jyrkkää nousua. Välillä piti ihan pysähtyä vaan lepäämään, koska se oli niin rankkaa. Sydän hakkas ja todella raskasta. Maisemat oli hienot. Siellä oli vielä tämmöistä maaruskaa jonkun verran. Lunta ei ollut juuri nimeksikään. Paikoittain tommonen ohut lumiharso. Siinä 780 metrin korkeudessa oli 2 pientä tunturijärveä, lampea. Toisessa oli jäätä vaan noin pari senttiä, 3 senttiä. Toisessa oli vähän enemmän. Tuossa mittaillaan. Eli tuossa oli jäätä varmaan joku 4 senttiä suunnilleen. Hyvin kästi luistella. Mutta tässäkin otettiin hyvin varovasti, että ei haluttu kastella kenkiä vielä tässä vaiheessa matkaa. Todennäköisesti olisi kestänyt luistella ihan hyvin. Mutta tasatyöntöä mentiin. Ja kuivapuvut oli tietysti päällä ja syvyyttä tossa oli varmaan metriä ehkä tossa lammessa. Siinä ollaan sitten perillä, koko päivä vaellettu lähes perillä jo, että lossuhyttö näkyy tuolla, Norjan puolella oleva lossuhyttö näkyy jo tuolla horisontissa. Tossa oli yksi houkuttelevan näköinen järvi, mutta siihen palataan sitten paluumatkalla.
Viimeiset metrit tonne mökille oli tuommoista hankalaa kivikkoa. Todennäköisesti tosta olisi päässyt järven poikkikin oikaiseen, mutta otettiin varmaan päälle ja mentiin tuolta maitse. Siinä ollaan mökissä, se on aika iso sisältä. Siellä on neljälle paikat tuossa kerrossängyssä ja vielä parvella toiset 4 mahtuu sinne. Tässä näkymä tonne järvelle. Aurinko laski siinä, että syötiin illallinen mökissä ja sitten mentiin ulos vähän järvelle otsalampujen kanssa. Tässä oli muistaakseni joku 4-5 senttiä oli jäätä, että ihan mukava oli luistelu. Siellä oli yksi kohta, missä vähän heikkeni, eli se oli tuo laskupuron seutu, ja nuo laskupurot oli sulana. Ja niitä kun osasi välttää, niin aika turvallista oli. Vähän nähtiin revontulia ja tossa näkyy 2 tähteä tässä kuvassa ja itse asiassa tuo toinen tähti rupesi liikkumaan. Mä laitoin kännykkäkameran jalustalle, vähän zoomasin. Ja se liikkuu se valonlähde oikealle, vasemmalle, ylös, alas. Mä en tiedä mikä se oli. Joku heijastus tai... Tuossa näkyy, että se tekee välillä todella nopeat liikkeet. En tiedä, olisiko se voinut olla joku säähavaintopallo narun päässä. Tuolla oli todella kova tuuli. Mikä lie? UFO. Ja se oli koko ajan, tuo kirkkaus oli sama, mutta tässä vaan tuo kännykkäkamera tarkennus ei oikein toimi hämärässä. Ja sama toistui itse asiassa seuraavana iltanakin, että ihan samassa paikassa. Sitten nukuttiin kellon ympäri 12 tuntia. Sen verran oli rankka se tulomatka. Siinä sitten keiteltiin aamupuurot mökissä. Ja sitten ruokatermareihin laitettiin lounaat. Mentiin raja-aidan ali Suomen puolelle. Siellä näkyykin tommonen pikkujärvi. Ja tässä oli tuuli todella kova. Sallan huipulla oleva sääasema näytti 20 metrin jatkuvaa tuulta ja puuskat ihan 2-4. Tässä on tää pikkujärvi nimetön Suomen puolella. Mentiin sinne sitten luistelemaan. Ursuittiin ja siinä yritetään myrskytuulessa laittaa päälle. Saatiin päälle ja heittoliina ja naskalit kaulaa ja sitten menoksi. Tuosta tuulesta oli se hyöty, että se putsasi lunta tuosta jäältä pois. Siellä yritän laittaa noita mun luistimia, eli mulla oli vaan nuo retkiluistelut terät ja niihin sitten tommonen kuormaliina. Mä valitsin tämmösen ratkaisun sen takia, että noi liinat on tosi kevyitä. Halusin minimoida ton painon repusta. Ihan tukevat, mutta hyvin hankalat laittaa tuolla tuulisissa olosuhteissa. Ja tässäkin oli jäätä joku semmonen 4-5 senttiä. Ehkä lämpänä 5. En juurikaan ritissu.
Tää pikkujärvi itse asiassa laski tonne Lossujärveen, joka oli muutaman metrin alempana. Ja se laskupuro näkyy aika selkeästi. Se oli sulana. Nämä on tämmöisiä matalia tunturijärviä, niin nämä on tasaisesti jäätynyt ja turvallisia luistella. Toki me aina tehtiin eka sille, että me kierrättiin järvi ja piikattiin tuon sauvan kanssa ja tutkittiin, että varmasti on niin kuin tukevaa jäätä ja vasta sen jälkeen sitten oltiin kartoitettu koko järvi, niin sitten nautiskeltiin ja pyörittiin tuolla. Yksi hienoimmista luistelukokemuksista ikinä noissa maisemissa luistelu. Siellä näkyy raja-aita, eli Norjan puolella on tuo Lossuhyttö, autiotupa. Ja tuolla takana näkyy Lossujärvi, pikkusen alempana. Tuossa näkyy toi laskupuro tossa, eli siinä on sulaa. Yleensä nuo laskupurot, niin kun, ne ei ole kovin pitkälle heikkoja, että melkein pääsee tuohon sulan rajalle asti. Ne vahvistuu ihan sinne reunalle asti. Hienon näköistä toi läpinäkyvä jää. Kaikki pohjan kivet näkyy läpi. Ja vaikka tuo tuuli oli todella kova, niin lämpötila oli vaan joku ehkä 0, pikkusen pakkasen puolella. Tossakin näkyy vaan pelkkä toi ursut kuivapuku, ettei tarvinnut hirveästi laittaa päälle mitään se enempää. Toi on yleensä aika hiostava, se on Gore-Tex ja toi ursutin kuivapuku. Sen kanssa ei hirveästi pysty urheilemaan hikoilematta. Ja tossa on sitten tommoset, näkyykin nuo siteet, eli ne on tommoset niinkun vähän samanlaiset kuin lumilaudassa on, eli ne on tosi nopea laittaa jalkaan. Tietysti painaa aika paljon, mutta tosiaan näppärät. Ja tossa näkyy itse asiassa toi taustalla oleva korkea tunturi, niin siellä on sitten se kilometrin korkeudessa oleva Koddejärvi, Suomen korkein järvi. Mutta tää oli meille yllätys, että täällä alempana 800 metrissä oli jo luisteltavaa jäätä. Ei tarvinnut tonne ylängölle lähteä, toiselle ylemmälle ylängölle enää lähteä kiipeämään. Päästiin vähän helpommalla. Ja sitten oli vähän aika kovia flunssaoireita, niin sekin vähän sitten rajoitti meidän suunnitelmia. Otettiin ihan rennosti. Ehkä joskus vielä tulee lähettyä tuonne uudestaan, ja jos pääsisi sinne kilometrin korkeuteen. Mutta kyllä tuolla pitää niinku luontoa ja olosuhteita kunnioittaa, ettei sinne niin vaan mennä vaikka haluisikin. Pitää olla niinku hyvässä kunnossa, hyvät varusteet, hyvät tiedot, hyvät taidot. Sää pitää olla hyvä. Tai semmonen, ei siinä ole kiva mennä missään kovassa pakkasessa ja lumimyrskyssä. Tuo näkyy vähän noita tommosia tummia läiskejä, ne on
Ne on niitä, kun on jääsauvalla tehty, piikattu, tunnusteltu jäätä ja siihen tulee reikä ja sitten kun luistelee, niin jää aina vähän painuu alaspäin ja sieltä nousee vettä tuohon jään päälle. Yllättävän hyvin toimi noin luistimet. Mulla oli tossa toi lyhyempi Menamin Ice Skate, eli 43 senttinen. Aika näppärä, ketterät luistimet hyvällä jäällä. Sitten lähdettiin tonne Lossujärven suuntaan. Tossa näkyykin vähän, että se on avoimena. Se on sen verran iso järvi, että se ei ole vielä jäätynyt. Reunoilla oli vähän sen tommoista, olisiko ollut 4 senttiä, ei kovin vahvan olosta. Ja Lossujärveltä sitten laski tommonen hieno Suomen Grand Canyoni. Todella upeat maisemat. Ja tuollakin itse asiassa vasemmalla puolella siellä on yli kilometrin korkeudessa järviä. Et se on toinen vaihtoehto, jos haluaa päästä sinne ylös. Tässä sitten saavutaan sinne Lossujärven autiotuvalle. Se oli ihan mukava pikku mökki. Siellä on 8 ihmiselle sängyt, kerrossängyt. Hyvin pieni sisältö, että lämpenee nopeasti. Siellä sitten vähän lämmiteltiin mökkiä ja syötiin ruokatermarista lounaat. Harjoiteltiin vähän kielisten tekoa, joku oli tehnyt hienot. Meillä nyt on sitten vähän vähemmän hienot. Sitten tultiin takas illalla tuohon meidän Norjan puolella Lossuhyton viereen. Just kun päästiin sinne, tuli tuonne pieni räntäkuuro. Nyt toikin oli lumeton tuo järvi, mutta just tuli tuo räntäkuuro. Siinä sauva meni aika helposti läpi, eli toi oli jotain 4-5 senttistä toi jää tuossa. Siellä näkyykin Lossuhyttä taustalla. Se oli, nämä muutamat pikkujärvet tuli jäätynyt tosi hyvin. Ja sitten kaikki isommat oli vielä auki tai vähän huonosti jäätynyt. Siinä oli meidän pilkkireijät. Vähän kokeiltiin, olisiko tullut kalaa. Ilmeisesti rautua täältä pitäisi saada, mutta ei ollut kalaonnea meillä. Siinäkin mulla toi heittoliina ja naskalit tossa mukana ja sitten on tuo Ursuutin kuivapuku. Ja se kuivapuku itse asiassa kelluttaa, siinä jää ilmaa sisällä aina, että se kelluttaa kyllä hyvin. Siellä ollaankin näköjään tarkistamassa pilkkiä. Jätettiin tuo pilkki tonne paikoilleen siimaalikoskirveessä kiinni. Eipä ollut ryysistä kalojen osalta. Tossakin huomattiin, että toi
laskupuron kohdalta ne rupes heikkenemään toi jäät. Ja nyt oli selkeästi nähtävissä, että näkee kartasta ja sitten tietysti ihan omin silmin näkee, kun ne on yleensä auki ne laskupurot. Tässä rupesi olemaan vähän hämärää, niin tuo kuva rupeaa menee vähän kohinaiseksi. Mutta yhtään ihmistä ei nähty 3 päivää aikana. Ihan rauhassa saatiin olla. Kerran mä kuulin yksi ilta, olisiko se ollut just tää ilta, niin kuulin kun kuului sellainen koiran haukahdus. Yksi kova haukahdus. Mitään ei näkynyt. En tiedä oliko se koira vai joku koiraeläin. Mitä tuolla voisi olla? Kettuja, naali, susi. Onko tuolla susia? En tiedä. Mutta ihan selkeä koiran haukahdus kuului jostain aika läheltä. Muita eläimiä nyt ei hirveästi nähty. Jotain pikkulintuja, kulmusia, sopuleita jonkun verran. Ja siellä viipels joskus jossain jäätyneessä purossa sudittelemassa ja sitten menivät johonkin kivenkolon piiloon. Sitten viimeinen päivä, 3. päivä. Lähdettiin kohti kotia. Meillä oli itse asiassa olisi ollut aika paljon ylimääräistä, että olisi voitu olla pidempäänkin tuolla, mutta lähdettiin sitten takaspäin. Matkan varrella oli just se mukava pikkujärvi, mikä nähtiin tulomatkalla. Mentiin sinne, sitten sielläkin oli arviolta 5 senttiä jäätä. Hienosti laulaa. Oli kyllä mahtava ilma. Aurinko paistoi ja olematon tuuli. Tossakin tehtiin eka kierros varovasti silleen, että tutkittiin jäätä. Ei sieltä oikein heikkoja kohtia löytynyt muuta kuin siinäkin se laskupuro. Jään alla oli välillä kiviä, jotka sitten tietysti lämmittää vähän, niin oli tommosia heikkoja reikiä. Nekin näkyy aika selkeästi. Siinä on jään päällä tommonen ihan ohut lumiharsu. Sitten näkyy noita halkeamia. Esimerkiksi tossa on noin tummat läisket, ne on vaan jää, kun lämpötilan muuttuessa laajenee tai kutistuu, niin tulee noita halkeamia. Ja sieltä sitten tulee vettä tohon vähän jään päällä. Se ei ole millään tavalla heikko, että siitä pystyy luistelemaan yli ihan puolet. Ja tässä mä menen tutkimaan vähän laskupuroa. Itse asiassa tossa heikkeni aika paljon tuo jää. Sauva menee aika helposti läpi ja siellä on ihan sulaa tuo laskupuro. Siinä on niin kova virtaus.
Sitten siinä jatkettiin matkaa. Yhdessä purossa tuli tämmönen hauska ilmiö. En tiedä mitä tuossa tapahtui. Joku jäätyminen vai mitä. Meneekö tuonne ilmaa tuonne jään alle. Tuommoinen hauska kuvio, joka kasvoi koko ajan. En ole ennen nähnyt tuommoista. Sitä seurattiin siinä monta minuuttia. Sitten vaan alaspäin. Alaspäin matka olikin sitten jo huomattavasti helpompaa. Ei mitään helppoa maastoa kuitenkaan, paikotelle ihan hirveätä kivikkoa. Mutta hyvät kengät, tukevat kengät, niin aika turvallista oli, että ei mitään kaatumisia tapahtunut eikä liukastumisia. Karua maastoa. Siinä on sitten taas tää sama Didnojoen sivuhaara, mikä tulomatkallakin ylitettiin, ja nyt sitten yritettiin etsiä vähän helpompi ylityspaikka. Tietysti pystyi ottaa vähän enemmän riskejä, kun oltiin jo melkein perillä, niin ei haitannut, vaikka monot vähän kastui. Ja ne on siis tavalliset retkiluistelusauvat, mihin me itse tehtiin tuommoiset kumitassut tonne päihin, niin ehkä vähän helpotti tuo, varsinkin kivikossa. Saa vähän pitoa niihin sauvoihin. Vähän sumuseksi meni toi keli tuossa lopussa. Siinä on sitten Didnojokea. Kyllä hieno reitti tuo Didnojoen varsi kyllä. Hyvin vaativa. Hyvin raskas. Niin kuin varsinkin se nousu. Tarvii olla vähän seikkailuhenkeä. Ja näitä purojen ylityksiä oli varmaan niin kuin kymmeniä. Onneksi vesi oli aika alhaalla. Mulla oli roksit tuolla repossa, mutta niitä ei tarvittu kertaakaan. Hieno reissu kyllä, ja varmaan tulee uudestaan vielä palattua näihin maisemiin. Sinne jäi se kilometrin järviylänkö vielä odottelemaan.